tänään minua haastatteli Venäjän ja EU:n yhteistyöstä sekä Ukrainan tilanteesta Yleisradion toimittaja Dan Ekholm. On valitettavaa, että Venäjän ja Euroopan unionin suhteet polkevat yhä paikoillaan. Venäläiset ovat erittäin herkkiä vaistoamaan vastapuolen ylimielisyyden. Perään kuuluttaisinkin kollegoiltani, poliitikoilta, syvempää kulttuurin ja uskonnon lukutaitoa. Olen vakuuttunut, että keskinäisen kunnioituksen kautta meillä on edessä vielä auvoinen tulevaisuus. Ukrainan tilanne tarjoaa katastrofin ohella mahdollisuuden myös positiiviseen lähentymiseen ja yhteisvastuun kantoon Ukrainasta ja sen kansasta. Mielestäni tärkeintä olisi nyt saada Ukrainalle vain lisäaikaa ja saada tilanne rauhoittumaan. Niin Venäjän kuin EU:n tulisi malttaa olla kärjistämättä tilannetta. Tämä koskaa erityisesti EU:ta, jolla ei valitettavasti ole tällä hetkellä valmiuksia auttaa Ukrainaa oman talouskriisissä tähden. EU:n tulisikin toimia ennen kaikkea moraalisena keskustelukumppanina ja painottaa eurooppalaista arvopohjaa ja oikeusvaltion periaatetta sen sijaan, että se tarjoaisi katteettomia lupauksia. Meidän on hyvä muistaa, että Ukrainan geopoliittinen asema historian saatossa on ollut monin verroin vaikeampi kuin konsanaan Suomen. Suurimpana vaarana on nyt Ukrainan väkivaltainen kahtia jakautuminen. Kirkkopoliittisesti ja hengellisesti hän Ukraina on ollut idän ja lännen taistelutantereena jo vuosisatoja ja on tälläkin hetkellä jakaantunut moneen eri katoliseen ryhmittymään, jotka kilpailevat yhä keskenään. Mitro Repo, Bryssel.